TPS-maalivahti Jukka Lehtovaara Eagles raavitta sunnuntaina pisteet. Se peli nyt ei ollut ehkä sitä maailman hienoa lyhytsyöttöpeli. No ei ollut, että siinä oli tärkeää saada toi tappioputki poikki ja ehkä se oli joukkueen hengen kannalta ja näin ihan hyväkin, että se tuli tolleen taistelemalle. Että siinä oli kyllä oli sydän mukaan kaikille ja niin kuin sanoit, niin se ehkä ollut, ei ollut ehkä kaunein, mutta ei sitä sitten syyskuussa ketään muistele, että millä tavalla se silloin keväällä tuli se kotivoitto JJK:sta. Asia on varmasti täsmälleen just näin. No niin, uutta mattoa tuolla Kuopiossa koukkuu. Siellä on KuPS vastas. KuPSilla on alkanut pisteiden valossa kausi huonosti, mutta ne pelas Lahdessa, ainakin Lahteen vastaan, näytti aika pirteältä siellä kenttäpelissä. No joo, ja onhan he tosi taitava joukko ja tullut mielenkiintoisia vahvistuksia. Ja ei ole ollut mikään helppo paikka se Kuopio meille. Et mun mielestä ei kannata liikaa tuijottaa sitä, että KuPS on aloittanut huonosti. Et veikkaan, että tulee tasainen peli ja toivottavasti saadaan sitten tuolla hyökkäyspäässäkin onnistumisia paljon, että nyt tuli Roope tuohon mukaan, että tuo semmoisen uuden mausteen vielä siihen meidän peliin. Eli hyvillä mielellä joukkoa lähtee Kuopioon. Jukka, noi Tepsi-kannattajat ja lähettelijän aikaa jo kaiken näköistä mielenkiintoista postia, mutta nyt on tullut semmoinen paketti tänne Kupittaalle, toksat pois. Nuori tyttö Emppu Truberg on lähettänyt sulle tällaisen taulun. Tämä on aivan fantastinen. Näytetään vähän, miten tämä ensinnäkin toimii. Toivottavasti ne valot näkyy kunnolla tuonne kameraan. Eli vilkkuva Jukka Lehtovaara ja katsotaan näitä mekanismeja tuonne taustalta. Niin tässä on nähty tosi paljon vaivaa. Jukka, tämä löytää varmaan niin kuin paikkansa jostain paratipaikalta tuolta se koto. No ilman muuta, että on kyllä tosi otettu ja vetää sanattomaksi, että on tosi hieno. Ja vähän koneistopuoltakin katsois, niin siinä on nähty kyllä vaivaa, että on huikea, että kiitos vaan paljon, että tämä on kyllä melkoinen lahja. Meikäläisen insinööritaide oli ikinä tämmöinen valmistus, mitä sä luulet, ehkä sullakin niistä meistattuneet sen verran aikaa, ettei välttämättä tämmöistä aikaiseksi saisi. Ei, mä muistan, kun meidän piti tehdä tämmöinen joku vastaavan tyyppinen työ, niin ei se kyllä koskaan valmistunut, että mä sitten jotenkin sai väärät johdot yhteen. Mutta tässä selkeästi niin tämä on tämmöistä saksalaistyyppistä tarkkuutta, että hyvin vilkkuu samaan aikaan ja näin, että tämä on kyllä todella hienosti tehty. Kiitokset tosiaan vielä tuolle Empulle. Eiköhän tämän kun otat tuosta kainalla ja painat tuonne koppiin vettä kotiin mukana, niin tämän voimalla Kuopiosta sitten 3 pinnaa. Ilman muuta joo, että tämä oli kyllä se varmasti viimeinen boosti, mitä tarvitaan tuohon Kuopion reissuun. Kiitos. Kiitos Jukka. Kiitti. Tästä tuli ihan klara. Oikea-aikaisestikin kaikki, ettei mene silleen. Joo. Ja sitten on ihan sympaattista, kuitenkin on välit on vähän tosta eri koko ajan kuin muuta. Ja on ihan legendan. Ota pois, ettei se mene. Joo, mä pistän tän puun. Tää joulukuusen tähden paikalla. Saatiin vähän erilainen kuin sen. Hyvä, kiitoksia. Yes.